No niin, ja katsotaanpas nyt legendaarinen kauppakassi. Ja onko nyt kauppakassi se muuta kuin kanaa sitä purkkikannaa ja punaista maaittua niin kuin ennen. Ennen oli katsottavas. Siinä on esi. Kissa, hiekkaa. Pampers vaippoja. Kakkopohja. Puhdistuspyyhket. Siinä on tuommoista perhesalaatti, kanaa, keesar. Pissyä. 24 purkkia. Leipää. Sieltä tullut kissan ruoka. Pyyrö. Vaavan pyyrö. Onni välipalaa. Sekin on vauvan. Vauvan pyyrö. Vauvan pyyrö. Bonaa. Vauvan ruoka. Mansikka sosee. Vauvan ruoka. Kissan ruoka. Banaania. Salaattia. Vauvan ruoka. Mansikka sosee. Vauvan ruoka. Vauvan pyyrö. Uusia pottuja. Ja taas kissan ruoka. Siinä on vauva ja kissan ruokkaa. Sieltä tullaan taas leipää. Sieltäkin tullaan taas vauvan ruoka. Vauvan ruoka. Vauvan pyyrö. Vispikerma. Herkkusieniä, grillihommi. Kissan ruoka taas. Sitten tullaan se legendarinen punainen maito. Muistakaa ihmiset tätä juo, kato, kun kaikki muu on vettä. Kaikki muu on vettä. Tuossa on sinne vaavan ruokavälissä. Salaattia tuossa. Sitten on atria noita grillimakkaroita. Villashommi. Pekonia. 3 pakettia. Turun sinappia. Kissan ruokkaa taas. Siellähän nyt 3 kissan pentuakkia. Aurajuusto. 2 pakettia. XXL Mexico grillipihvi. 900 grammaa. Se oli -30%. Varmaan juhannut sitä grillipihviä myyvät pois. Tuossa on perhettilän viljapodossa bileepihvi. Sitten on tuossa näitä XXXL Mexico grillipihvi. Sitten vielä on yksi paketti, niin XXXL Mexico grillipihvi. Noin ja siellä on vielä. Siellä on vielä jotta, mutta tämä alkansa niin täällä niin on siellä vispikerma on tuolla. Tuutti. Ja tämä on kaikki loput sitten niin vauvan ruoki. Vauvan maitojen ja ruoki. Ja nuo on semmoset juhannuksen ostokset, juhannus. Vaikka sitä juhannusruoat, että siinä oli tuota grillihommia, mutta niitä näitä just menee paljon joutu ostamaan näitä vaavan ruokia sun systeemi ja kissolle kanssa. Ja mikä? No niin, no niin. Ei oo hyvä nytte olla. Mutta ei tässä mitään tämmöset kauppakassiostokset. Nää ja näitä voi ja silloin tällöin tehdä, niin näkyy, että mitä sitä sitten aina ostetta, kun
porukka tää on vähän enemmän kuin itse nyt. Mutta näihin kuvia tunnen.